terve vaan, hei! Tänään ollaan Porissa. Mä en sano pitkästä aikaa, mutta ehkä sillä ei pitkästä aikaa, koska me ei ole ehkä koskaan oltu täällä aikaisemmin. Mutta täällä on Suomi Areena-niminen tapahtuma. Täällä on paljon jotain valtion päämiehiä ja vaikuttajia ja toimittajia. Ja sitten täällä on bussilastillinen tubettajia ja me. Että tai kai mekin ehkä lukeudutaan niihin tubettajiin. Mutta täällä ollaan, täällä on tämmönen kummallinen häkkyrä, jonka yhteyttä on rakennettu lava. Ja siellä on Tubeconin yhden päivän verran ohjelmaa. Ja soitetaan kaksi kertaa. Oikeastaan yksi soitettiin jo aamulla ja iltapäivällä soitetaan uudestaan. Toistaiseksi fiilikset on ihan hyvät, vaikka täällä on aika kylmä. Mä lähdin kotoa sillä lailla. Aurinko paistaa, hyvä meininki. Otin teepaidan. Säälistä tällaisen kollarin reppuun, mut noin. Nyt on ihan jäätävä kylmä. Mut ei se mitään. Onneksi Porissa on sisätiloja ja ne on lämmitetty. Eikä siinä. Mennään lämmittelemään hetkeksi ja sit tsekkaillaan, mitä tapahtuu Suomi-Areenassa. Niin, täällä ollaan. Live at Lavan. Live at Lava. Sehän toimii kahdessa tavassa. On sekä live-lava että live-lava. Mutta joo. Täällä on joku tämmönen haaste menossa. Seuraava onnekas. Meitä pyydettiin tohon, mutta me tultiin taktisesti vähän myöhässä, että jos tarvitsisi mennä. Koska, tai siis ei siinä muuten mitään, mutta no joo, vähän pahan maku. No niin, täällä meillä taisi olla vaihtoehtona lime. Pitäis vielä sen jälkeen suoraan soittaa, niin sitten se onkin semmoinen persikka kautta oksumus tuolla kurkussa. Ei, ai jaa, kato, siinä on noita hauskoja värejä. En osaa itsekään lukea näin. Eli mehukas päärynä taikka nenä. Joo. Räkä. Okei, okay, hyvä. Pystytkö otta sanoa yhtään mitään, että mistä näitä näkee näitä sun tekemiä videoita? No täällä kuvataan jatkuvasti Madcraftin Snapchatti. Jengi on ihan hulluna toivon, eli tässä tulee. Niinpä. Mitä on oot muuten ollut mieltä tästä tämän päivällisestä? No tää on ollut erittäin niinku positiivinen yllätys. Ei sillä, että olisi odottanut huonoa, vaan päinvastoin sairaan iso eli lava. Eli taas tuonne niinku persoonan tai oksennuksen puolelle. Niin, mutta ottaen huomioon, että tämä on kuitenkin niinku puhetapahtuma. Niin, ja mekin ollaan täällä puhujia. Mekin ollaan puhujia. Niin se voisi olla sillä lailla, että tavallaan niinku soittopuhteet ei ole niin hyvä. Niin, se on totta. Mutta ne on. Kyllä. Saa nähdä puheita odotellessa. Nimittäin minä pidän tänään puheen. No niin, nyt ollaan täällä. Mennä sanon Porvoon maaoimalassa niinku viimeksi, mut Porin maaoimalassa, et ei lähdetty 500 kilsaa toiseen suuntaan. Soitot on soitettu, ja en mä tiedä, mitä sä oot mieltä, mun mielestä meni ihan hyvin. Meillä meni mun mielestä kyllä aika hyvin tänään soitot. Niinpä. Oikeastaan ei mitään muuta miinusta, kun että vähän kylmä oli. Joo, tää rupes heti sillä sekunnin, kun lopetettiin, niin rupes paistaa aurinko. Mikä oli vähän sillä lailla, no eikä, kyllä se menee niinkin. Kyllä se meni niinkin. Mutta kokonaisuudessa oli aika kiva tilaisuus, että olisi voinut olla huonompikin. Vitsi, mikä komplimentti! No, ei vaan oikeesti. Sinänsä ei ole hyvä, olisi voinut olla huono. Ei vaan. Oikeesti kun miettii kuitenkin, että niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin, että puhetapahtumahan tuo pääasiassa oli. Niin siinä mielessä oli kyllä tosi hyvä soittaa. Ja saatiin tosissaan tommoset puhuja läpyskätti meille. Akkarikeikka oli kyllä hyvä vetää. Joo. Toimi oikein hyvin. Mulla meni ekas setis kieli katki, se vähän harmitti, mut sit vaihdettiin kieli tokaan settiin, niin se ei meni ihan. Ei siinä. Seuraavaksi varmaan vedetään TubeConissa elokuussa. Oikeesti TubeConissa. Me lähdetään nyt. Okei. Joraa! Ja ostaa jäätelöä. Nähdään ensi kerralla.